THL haluaisi kieltää energiajuomat alle 18-vuotiaalta ihan lailla. Törkeetä. Eikö olekin? On tutkimustietoa, joka paljastaa nuorten riippuvuuden kyseiseen aineeseen ja se on erittäin addiktoivaa. Minähän en usko tollasta mitenkään. Eikä usko Suomen nuorisokaan. Hesari oli haastatellut teinejä. Ei tämä mikään ongelma ole. Ja siemaisee pientä pärinäpönttöä siinä samalla. Toisaalta toihan on kyllä addiktipuhetta. Kyllä se vähän sillä kuulostaa, kun sunkin puhe on pikkasen semmoista kiertelyn makua. Jos se kerran sit olisi K18. Se olisi sama homma kuin alkoholin kanssa. Juuri näin. Ja pitäisikö sitten energiajuomat saman tien siirtää baareihin? Voiko se tuoda niinku siihen semmoista vaaran tuntua sitten nuoren näkökulmasta, että jos se on K18, niin sitten että se asettuu samalle viivalle niinku alkoholin kanssa. Ehkä alkoholi ei sitten sen niinku suosio laski sentisestä. Yhtäkkiä energiajuoma olisi semmoinen tavoiteltu, että päättäri viikonloppuna mentäisiin vetämään energiajuomaa puistoon. Energiajuoma ei kyllä mulle ollut ikinä mikään juttu, että mä... Eikä mullekaan mikään ongelma. Ongelma, ei missään nimessä ongelma. Mä laskin, että mä oon siis teininä niin juonut kyllä alkoholia ennen energiajuomaa, ennen kuin olin päässyt energiajuoman makuun ollenkaan. Se on muuten totta. Itse asiassa alkoholi oli mulle porttihuume noihin energiajuomaan. Nimenomaan sama täällä. Koska silloin tuli nämä energiajuoman makuiset alkoholijuomat. Sitten mä olin silleen, hei, tää on itse asiassa aika hyvä. Että pitäisikö alkaa juomaan, mitäs tää on tää energiajuoma? Tää THL:n ajatus rinnastaisi nyt sit lopulta energiajuomat kaikkien vaarallisten asioiden kanssa samaan pirtaan. Eli tähän niin kuin auton ajamiseen, viinan vetämiseen, nikotiinituotteisiin ja äänestämiseen. Kaikkiin, millä voi pilata elämänsä. Jep, ja muiden ihmisten, läheisten ja ympärillä olevan tai kaikkien suomalaisten elämän. Niinpä. Pitäisikö muuten äänestyslaatikoissakin olla sellaisia samoja kuin röökiaskissa, että mieti mitä teet ympäristöllesi. Joo, ja kuvia. Laittaisi jonkun valtavan Turun tunnin junan työmaan kuvan kylkeen. Mä mietin Paavo Väyrystä, se voisi säikätä. Niin se olisi... Mieti ennen kuin äänestät. Mutta saataisiko me ihmiset muuten luukuille sitten paremmin, kun siinä olisi tämä vaaran tunne? Niin. Ai sekö tuo vaaran tunteen? Paavo Väyrynen. No ehdottomasti. Paavo on niin etkypetteri, ettei mitään raja. No on.